tuli tos viikonloppuna petettyä Sannaa. Mä kerron äidille. Tossa sulla heitä uusi puhelin. Ei tos samanlainen kuin se vanha. Sen jälkeen kun Miisa lähti, niin kaikki oli vähän musta. Pannukakkuja! No niin, ja mä irtisanon. Entteni. Niin Sami, tää on todella vakavaa. Se on todella vakavaa. Nyt ihan oikeesti. Onneks olkoon, kiitos. Onneks olkoon. Sitten pepejä! Ostin muuten kesämökin. No meidän iskä osti 5 kesämökkiä. No voi! No tää oli tässä. Mä syön sen. Tunnin päästä lähetään sinne Annan tupareihin. Mä en halua lähteä! Vitsi, sai palkankorotuksen.